No niin, morjesta. Ajattelin tässä nyt, kun vaihdan tähän 200 sen Stefat, kampiakseni tiivisteet, niin ajattelin, kun tässä olikin tämmöiset, niin kun, mä en oikein tiedä mitä ainetta toi on vähän niin kuin bakeliittiä, niin toi tiivisteen runko. Ja tää ei ole niin kuin semmoinen normaali Stefa-tiiviste, vaan tämä on tämmöinen stiilin oma tekemä. Niin, tämä ei ollutkaan niin yksinkertainen ottaa pois tuota paikoiltaan. Joudun tekemään siihen tämmöisen työkalun, tämmöisen niin kuin pienen taltan, koska se joutuu rikkoon tuonne paikoilleen. Joskus mä oon vaihtanut sillä tavalla, että vääntänyt kyprokkiruuvin vaan siitä, kun on ollut semmoinen stefamainen tiiviste ja sillä on saanut vedettyä pois, mutta tämä penteellepä eipä tulekaan sillä lailla. Eli se joutuu tämän reunan paukuttaa hajalle. Sitten kun sen saa rikki, niin sitten se lähtee niin kuin periaatteessa vähän pyörähteleen pois sieltä. Mutta että sekin kannattaa silloin heittää sitten niin kuin alaspäin tämä, että ne roskateimet tuonne taas sitten laakeriin. Mutta että kyllä kun sen rauhallisesti tekee, kyllä se sieltä pois tulee. Mutta että kai tuolla liikkeellä voisi olla tähän työkalukin. Mutta itsellä kun ei ole joka hommaa varten, niin sitä täytyy käyttää mielikuvitusta ja koputella sillä lailla nämä sitten irti. Eli tässäkin niin tässä suunnassa saa olla väliä, mutta pystysuunnassa ei saa olla. Täällä on ihan sen, että se just tuntee. Mutta sivusuunnassa, kun tää on rullalaakeri, niin tää ei haittaa. Se ei haittaa yhtään. Niin, mutta tosiaan se on tommonen tiiviste. Ja nyt kun se kopautetaan paikoilleen, niin hylsy, se tää on pikkusen iso, niin silloin se menee tuohon niin kuin olkapäätä vasten, niin kuin se oli toi tehdasasenteinenkin. Sitä ei lyö silloin liian syvälle. Se menee sen toista milliä tuonne syvemmälle, mutta se ei ole mitään hyötyä. Ja tosiaan niin tämä tasopinta, katsoska alkoi käsitäräjä. Mulla on kahvikuppineuroosi. Toi tasopinta tulee laakeria vasten. Ja tämä kaulus tulee, missä nämä kirjoitukset, niin se tulee sitten ulospäin. Koska sekin täytyy vielä tuosta korjaamolta tarkistaa. Että jos täällä onkin joku käynyt, joku tunaroimassa ja laittanut sen väärinpäin ton tiivisteen, ja itse ottaa siitä mallia ja lyö sen väärinpäin tonne, niin sus tuli. Mutta että nytpä sen saa asentaa tonne. Ja kyllä täällä on, no nyt saa kaikki nääkin siivota sitten. Saa vähän paremman kipunan aikaiseksi, kun ottaa nämä kaikki ihrat tuolta pois. Jee, mutta minä jatkan kasaamista, koputtelemista. Niin. Jatketaan, katsotaan, no, tuleeko tästä mitään. No niin, nyt se on siellä paikoillaan. Nyt se on siellä paikoillaan ja jos se oli hankala ottaa vähän pois sieltä, niin se on uskomattoman tiukka laittaa sinne paikoilleenkin. Meinaan. Mutta että nyt sen pitäisi pitää sitten. Ei se nyt niin hirveän vaikea vaihtaa, mutta että vähän se vaatii niin kuin lehmähermoja. Nyt se on siinä samalla korkeudella kuin toi vanha pois otettaessa. Että nyt saa puhaltaa tuon Woodruffin uran tuolta puhtaaksi ja siivota täältä nämä ryöhnät pois. Magneetto takaisin, vauhtipyörä takaisin ja
Samalla voi tarkistaa tuon välyksen, että onko se minkä muoinen. Joo. Kyllä. Se on nyt vaihdettu. Joo. Kasaaminen jatkuu. No niin. Nyt on otettu sitten täältä öljypumpun puoleltakin tiiviste pois. Tää oli helppo. Se on paljon korkeammalla. Täällä on nämä olakkeet, mihin tulee sitten öljypumppu. Että se asemoidaan oikein, niin. Tää oli nopeutta ja koputella pois. Tuosta nyt näkee, minkämoista materiaa se on ja minkämoinen se huulos siellä niin kuin periaatteessa on. No paskat tästä mitään näin, mutta onpa nyt ainakin esittävinä. Niin. Tää on nyt irti ja onpa tää nyt hankala kuvata. Mutta että se on tommosta niin kuin vähän pakeliittia. Mä oikein tiedä mitä ainetta toi on. Että siinä on nyt kahden tiivisteen jämät. Nyt siihen tulee valoakin. Tuommoista silppua siitä tulee. Nyt muuta kuin pyyhkii tuolta roska pois vai koppasee uuden tiivisteen paikoilleen. Ja. Se olisi sitä myöten sitten muuta kuin kasata. On nämä yksinkertaisia sahoja nämä tilihet. Ei voi kyllä muuta sanoa, että. Mutta hyvä näin. Joo, ei siinä auta. Se ei puhumalla mene sinne, se täytyy kopistella paikoilleen. Jatketaan. No niin, nyt se on sitten stefat vaihdettu ja koe käytetty ja kyllä se nyt aika hyvin jo käy. Vielä siellä on jotain ilmeisesti, onko kaasari joku läpän akselin väliä tai jostain se saa pikkusen ilmaa sinne, se ei. Kyllähän se nyt käy jo niin kuin vanha saha, mutta että sen voisi saada paremminkin käymään, että ei näitä turhaa näitä stefoja sinne vaihtanut. Tuommoinen läjä siitä tuli sitten tiivisteiden murskaa, että kun ne sieltä otti pois ja pisti uudet tilalle, mutta että täytyy nyt kytätä, kun sieltä tulee sitten Kiinanmaalta se uusi kaasutin, koittaa sillä, että saako sen pelittää sitten oikein sitten vimosen päälle kunnolla. Mutta että nyt tässä on muuten uusi tämä kaasuttimen koppakin. Kyllä siitä ihan sahan näköinen tuli. Kyllä tuota kehtaa jo näyttää. Mutta tämmöinen pieni pikkupäivitys, kun vaihdetaan kampuran stefat, että minkämoinen se on. Että jos ei ole kukaan vaihtanut, niin tollain se tapahtuu. Ei sitä pelätä kannata. Yksinkertaisia laitteita. Mutta tämmöinen stiilipäivitys tällä kertaa näihin kuviin. Moikka!